Kun kerran menot on lisääntymässä ja tulot ei ole välttämättä lisääntymässä, niin silloinhan pitää etsiä tehokkaampia tapoja tuottaa julkisia palveluita. Eli etsittävä, kuka niitä tuottaa toisaalta edullisimmin, mutta myöskin laatua unohtamatta, kuka tuottaa niitä laadukkaimmin. Ja tässä me tietysti nähdään, että yrityksillä on paljon annettavaa kunnille. Eli avainsana on tietysti tämmöinen terveen kilpailun hyödyntäminen, että jos se, kuka siinä terveessä kilpailussa voittajaksi selviää, niin siltähän se palvelu tietenkin kannattaa ostaa. Että kunnan rooli nähtäisi mielellään sellaisena kapellimestarina, joka ei ainakaan itse vääristä kilpailua. Eli jos kunta itse tulee markkinoille, niin pitää olla aika tarkkana siitä, että ei sitten toimita semmoisessa muodossa, jossa vääristetään kilpailua. Kunta voi aika paljon omilla toimillaan avata kilpailua ja edistää sitä. Eli yksi asia on tietysti se, että miten pienet ja keskisuuret yritykset pääsee tuottamaan kuntapalveluita. Jos kunta rakentaa tämän tarjouskilpailun oikealla tavalla, niin ihan riippumatta siitä, puhutaanko sadoista miljoonista eurosta vai tuhansista eurosta, niin kilpailutuksesta pystyy tekemään kyllä sellaisen, että pienimmätkin yritykset pääsee osallistumaan. Yksi asia, mikä myöskin helpottaa paljon yritysten elämää kunnassa ja osallistumista julkisiin hankintoihin, on tämmöiset ennakoivat palvelustrategiat, joita meidän mielestä jokaisen kunnan tulisi laatia. Eli tarkoittaa suomeksi sitä, että kunta ennakoivasti etukäteen kertoisi tulevaisuuttaan, että miten se aikoo tuottaa julkisia palveluita lähivuosina. Aikooko se tehdä esimerkiksi kaiken itse, aikooko se pistää sen puoliksi niin, että osa tuotetaan itse, osa ostetaan yritykseltä vai ostetaanko ehkä hyvinkin paljon yrityksiltä. Ja tämä olisi sen takia suotavaa, että näin tietysti esimerkiksi ne pienet paikalliset PK-yritykset tietäisi vähän sinne vuosien päähän, että kannattaako rekrytoida uusia ihmisiä ja kannattaako investoida uusiin tiloihin tai laitteisiin. Eli yksi tärkeä asia, millä kunta voi osoittaa, että se arvostaa kuntalaisia ja veronmaksajia, on se, että kerrottaisi kuntalaisille avoimesti, mitä kuntapalveluiden tuottaminen on maksanut. Myöskin siinä tapauksessa, että kunta itse tuottaa sen palvelun. Eli yksi erittäin hyvä malli tähän, mitä jotkut kunnat käyttääkin, on se, että kun kuntalainen saa laskun tietystä käyttämästään palvelusta, niin laskussa kerrotaan sen lisäksi, mitä kuntalainen siitä joutuu maksamaan, niin myöskin se, että mitä tämän kyseisen palvelun tuottaminen kokonaisuudessaan maksoi. Meidän mielestä jokaisen äänestäjän olisi hyvä sieltä omalta ajattelemaltaan kuntavaaliehdokkaalta kysyä, että miten juuri hän on miettinyt nämä asiat päässään. Eli näkeekö hän, että sen kotikunnan pitäisi aina etsiä sitä tehokkainta palveluntuottajaa vai onko jotain tiettyjä raja-aitoja, mitä ei ehkä pitäisi olla. Ja näkeekö tämä kyseinen ehdokas, että yrityksiä tulisi hyödyntää ja pitää hengissä kunnassa vai onko ajattelu toisenlaista, niin pitäisi uskaltaa haastaa tämä oma kuntavaliehdokas. Tietynlainen kuntakartan muokkaaminen on ihan välttämätöntä, jotta saadaan palvelurakenteetkin kuntoon. Mutta saman aikaan pitää tietysti muistaa, että ei se pelkkä kuntakartan uusiminen tietenkään näitä haasteita vielä yhtäkään ratkaise. Sitä voisi pitää semmoisena välttämättömänä ensimmäisenä toimenpiteenä, jonka jälkeen päästään sitten muokkaamaan näitä palvelurakenteita.